puhelimen kanssa ja sanoi, että terve Jari, että koska mä pääsen ohjelmaan. Se on jopa meidän ammatissamme harvinaista, että joku näin rohkeasti ja suorasukaisesti pyytää päästä ohjelmaan. Miksi sä tänne halusit? Siksi, koska mä pidän sua ystävänä ja... Ei, lopetetaan nyt tää. Siis kitarisoja kutittaa se, jo. Että kun mä oon ollut teidän ohjelmassa ennenkin, että mä pystyn puhumaan täällä ne asiat suoraan, niin kuin ne on. Miksi yhtäkkiä tänään? Minkä takia ei 2 viikkoa sitten tai vuosi sitten? Miksi nyt? Siksi just, koska tää kohu oli niin kuin kovin millaan. No mitä sä haluat siitä, että sä pyrit tänne? Haluan siitä, niin kuin, että ihmiset tietää, missä mennään tällä hetkellä ja miten mun asiat on, ettei tarvi lukea lööppejä. Että niin kun ne asiat on tällä hetkellä hyvin. Okei, missä mennään nyt? Nyt mennään siinä, että nyt vietään yökerho on tänään 3:30 asti auki. Ei mennä siihen mainostamiseen. No, sä oot muuten kaivannut taskusta tämän perkeleen kännykän, joka muuten on varmaan ihan hyvä kännykkä, mutta... No, se Nokia. Tää on just mun ongelma. Pannaan pois se. Ei, sä voit... varmaan hyvä kännykkä, no. Mutta mä pelkään. Et sä et saa tarpeeksi hilloa tästä. Et jos sä niinku tuot tähän kännykän, niin varmaan kännykkä palkalle ei kannata sitä siihen raahata. Ei todellakaan. Et pitää olla niinku sit iso hinta sillä. Nimenomaan. Ethän sä myy itseäsi liian halvalla. En todellakaan. Tää 2 vuotta, mitä sä teet Ismo Oksasen kanssa, takaako se sun taloudellisen tulevaisuuden loppuelämäksesi? Ei, mulla on oma firma ja Ismolle ja meillä on kontaktit maailmalle ja mä takaan sen, että tää homma toimii. Juttelin tänään Sarin kanssa. Selvä. Mitä selvä? Niin, että ootko selvä? Olen. No selvä. Juttelin tänään Sarin kanssa ja Sari sanoi, että sillä hetkellä kun te hyvästelitte, niin minkäänlaisia merkkejä ei avioerosta ollut. Ja siitä hetkestä, kun te erositte bussipysäkillä, kului vain runsas vuorokausi. Ehkä 36 tuntia, niin sä kiikutit eroanomuksen. Tuomarille. Mistä tämä niinku valtavan nopea? Minkä takia hän niinku valehtelee tilannetta, että tämä vuosi oli jo päällä, eli ehkä vuoden mittainen juttu, että meillä oli se ajatuksena jo vuosi sitten, että... Mutta kaikki lähti liikkeelle siitä, koska hänen isänsä ja äitinsä, kun te tappelette niin paljon, te riitelette paljon, ottakaa avioero. Ja yksi syy on se, että hän jätti maksamatta mulle 2 vuoden palkan. Mä tein ilmaisin töitä siellä ravintolassa PR-henkilönä. Toin asiakkaita sinne. Ja olit hänen aviomiehensä hänen yrityksessään töissä. Mutta mä en omistanut mitään siinä. Näin. Elikkä kaikki muu... täysin pennitön sen ajan. Kyllä. Etkä ruokaa saanut syödäksesi. Kyllä sain. Just. Ja kattopää päin. Hyvä. Nyt moni on vakaasti siinä käsityksessä, että Ismo Oksanen on se voima, joka tällä hetkellä sua ajaa. Ja voima, joka on vaikuttanut tähän sun avioeroon. Ei pidä paikkaansa, vaan... Avioero, elikkä entinen Rettingin kaveri, en sano nimeä, sanoi mulle näin, varmaan kaikki tietää, niin. Kuka hän on, ex-manageri, ja sanoi, että ei tästä hommasta ei tule yhtään mitään, että elikkä kun tää firma perustetaan, niin mä en halua enää menettää, mulla on ollut niitä vaimoja muutama, niin sitä, mun omaa työtä ja rahojani niille akoille. Et mä haluan pitää ne joskus itelläni. Tai Ismolla. Hei, pyydetään tässä vaiheessa... Ei mitään Ismolla. Vaan mulla on oma yhtiö, ymmärrät sä? Totta kai mä semmosen niin. Ymmärrän. Sun onks niitä ainoat asiat, mitä mä ymmärrän tässä maailmassa. Mutta nyt on hyvä tilaisuus pyytää paikalle henkilö, jota muun muassa minä epäilen Matti Nykäsen hyväksikäytöstä. Hän on Ismo Oksanen. Elä sinä epäile mitään semmoista. No kohta kysytään Ismolta. Joo. Ismo tänne. Voi jumala, mikä juoni tää nyt on? Me ei oo saatu keltään mitään, meille saatiin. Nää on ensimmäisistä Matin palkkioista hommatusta ostetut nyt kännykät. Antakaa tänne nyt kännykät. Ei perkele. Saatte lähetyksen jälkeen kännykät. Meillä on jotain oltava kädessä, eli... Jotain. Joo. Jos ei käyntikorttia, niin muuta. Ismo, miksi minusta ja monesta muusta tuntuu, että... Pakko sanoa se siitä, että Sari on antanut semmoisen kuvan. Ja Sari haluaa, ja tänä aamuna on soitettu... Siis Sari on pakottanut sut seksikapakkaan slippaan. Ei ole pakottanut, anteeksi, vaan antanut... erottinen ravintolaherra. Herra. Ei seksi. Ravintola hymyhuulessa, vessassa, käytiin naimassa, ja se on totta. Kenen ja minä tiedän. Minä en käynyt, vaan asiakkaat on käynyt. Mutta meidän ravintolassa ei ole käyty. Selvä. Nyt Matti.
Rauhoitunko? Ei, saat huutaa, mutta aina mä kysyn täältä Hepulta, kun no sitten niin, on rauhoittu. No niin, selvä. Tsekä saat huutaa taas, ja voidaan vaikka tapella, jos tuntuu sieltä. Meneekö Matilla nyt paremmin, kuin hänellä meni ennen? Siitä mä en tiedä. Kun hän sut tapas. Tuohon on tietysti minun vaikea sillä tavalla vastata, mutta tällä hetkellä meillä molemmilla menee todella hyvin. Sä itse retostelit tuossa pukusuojassa, että Matin tulevaisuus on selvästi turvatumpi osaksi. Kiitos sinun yhteistyössä. No lähinnä siitä, mitä mä olen Mattia kuunnellut tämän 2-3 viikkoa ja mistä siitä totta kai mä olen tehnyt johtopäätökset, sit millä tavalla hänen elämä on tähän asti ollut. Niin uskoisin, että meillä on Matin kanssa tulevaisuutta ja tämä hyväksikäyttö, niin totta kai, mutta me tehdään rahaa sillä. Jos rahanteko on hyväksiteko... Hyväksikäyttö totta kai, silloin ketä käytetään hyväksi? Ei, kun niin kuin mä sanoinkin, että me käytetään kaikkia hyväksi. Me käytetään Mattia, me käytetään minua, me käytetään medioita ja lähinnä me lähdettiin tässä nyt liikkeelle, että käytetään mediat ja niin kuin esimerkiksi yhtenä sinä. Okei. Okay. Että päästään määrätty julkisuus saadaan, päästään määrättyyn tuonne, että saadaan sitä rahaa tehtyä. Okei, okay. Tämähän on selvä kuvio, että tämä on molemminpuolinen hyväksikäyttösuhde, sekä media että te. Te haluatte tänne, koska valtakunnan verkossa siitä saa ihan hyvää mainosta. Kyllä. Sori vaan hymyhuulet, mutta sitten toinen asia. On tää, että kun Matti on kansallissankari ja mulla on semmoinen olo, että sä et lopettanut sitä strippausta sen takia, että se meni niin huonosti, vaan sen takia, että se tuntui susta itsestäsi huonolta. Ei pidä paikkaa. No miksi sä lopetit sen strippauksen? Sen takia justiin, koska me lähdettiin liikkeelle tänne ulkomaan suuntiin ja tehdään toista hommaa. Me haluttiin luoda tää julkinen kuva täysillä pommilla, mikä varmasti menee läpi. Se varmasti mediassa, meni läpi. 101-prosenttisesti. Mutta nyt näette toisen Matin tässä taas. Se on totta. Matit vaihtuu. Niin sinulla on ohjelmat vaihtuu, eikö niin? Kyllä. Sä et sama. Sun ystävänä ja sua seuranneena ihmisenä, mä oon välillä ollut huolestunut siitä, että sun ympärillä on semmosia ihmisiä, jotka hyötyy sinusta enemmän kuin sinä heistä. Niin, no kyllä pitää täysin paikkansa. Eikö pidä paikkaansa? Pitää paikkansa kyllä täysin. No ootko aivan varma, että Ismo Oksanen ei sellainen ihminen olisi? Olen. Ei koskaan voi varma olla mistään, mä olen samaa mieltä. Ehkä mitä toimittajakin hakee, että hän haluaisi, että Matti kertoisi tällä tavalla. Mutta me mennään päivä kerralla ja toivotaan parasta. Ja niin kuin Matti kertoi jo tuossa, että Matilla on 2 vuotta, mulla vuosi jäljellä enää, kun me meinataan jäädä eläkkeelle. Ja me joudutaan valtion eläkkeitä, me pyritään, että saadaan omalta edustamalta yhtiöltä ne eläkkeet. Taloudellisesti kumman uskot hyötyvän tästä paremmin? Molemmat. Kumman paremmin? Molemmat. Takaan ja alleviivaan. Entäs kun tämä jakso on ohi? No sit me Matin kanssa harrastetaan. Sä lupaat pysyä kaverin apuna? Aivan varmasti. Eikä ole semmoista vaaraa, että meillä on hyväksi käytetty mies. Ja kun kaveri on tyhjiin pumpattu, niin... Ja musta tuntuu, että kuka helveti tämän hyväksi käyttämisen on keksi. Anteeksi, jos mä tähän sen verran, niin se on media. Joka... Ei media voi syyttää kaikesta. Se ei ole sentään pakottanut ketään tähän. Kuka on keksinyt hyväksi käyttämisen? Mä en tajua sitä. Kuka sen on keksinyt? Sano mulle se. No, siis meistä ainakin tuntuu siltä. No tuntuu, mutta... Susta tuntuu, musta tuntuu, että mua panettaa välillä. Niin? Sitten mä lähden niinkään. Se on tunne. Ne on Matilla, eiks niin? Näin on. Pidä huolta itsestä. Kyllä varmasti. Jos sulla on tämmönen rooli. Mulla on totta kai rooli. Niin kuuntele sydämen ääntä. Se on tunnettavaa. Ja niin kuin tästä seksiravintolasta, tämä ei ole seksiravintola, tämä on erottinen ravintola. Juu, selvä. Nyt on se hetki, jolla mä kiitän. Kiitoksia. Kiitos rohkeudesta, kiitos. Myös hyväksi käyttöstä, molemminpuolisesta sellaisesta. Kyllä. Okei, tämän viikon... Kuolimme tänne. Saat katkon aikana. Tämän viikon uutisaiheista puhutuin on ollut joko Matti tai sitten väitehiihtäjä Jari Räsäsen kasvuhormonin käytöstä. No me emme ratkaise tällä kertaa, mehän ratkaisimme jo puolet maailman ongelmista, mutta emme sentään ratkaise sitä, kuka on vetänyt ja ketä ja missä. Nyt puhutaan Räsäsestä. Sen sijaan me kysymme, miksei saisi ylipäänsä käyttää dopingia. Mutta tästä me keskustelemme vasta katkon jälkeen.